been down, I've been low, went down a line without a sign, yeah. And it makes me sad. Dance with the devil, you ain't going nowhere. I've been lost, it's been gone, taking the ride from outside, yeah. And I feel so bad.
Jarja. Thank you.
kivet sen kuin isoneekat koireeksi ja takan. Tosta vai saa nyt tuu mitään. Jänkälä siitä nyt tää päästä. En mä kyllä tiedä. Thank you.
sai vettä se moottori. Älä koita enää. Täytyy antaa kuivua. Täytyy antaa kuivua.